No joo, katsotaanpa tuossa, mitä näette videolla, niin mulla on sinne ainakin yksi keppi, kun meikäläisillehän tullut näitä vapoja, niin mä vaihtuu vuosi, että mulle tullut vuodessa, kaavessa aina saattaa 8 uutta vappoa tulla, niin siinä on KP Custom Series, eli tämä on kuhakeppi, OVH259, eli erittäin laadukas keppi, niin tuon minä myyn, niin 130, niin saa siitä 30 eurolla, kuka tarvitsee, niin ottaa vaikka sitten Facebookin kautta meikäläisen yhteyttä. Jouko Kerkkänen nimellä löydyy Facebookista, niin haluaa hyvän kuhakepin ostaa halavalla, niin siitä saapi semmoisen. Minä katson sitten myöhemmin, mitä muita keppejä mulla on, mutta tällä hetkellä se on aina, että minä olen tuossa jo muutaman kepin ja myöhen tuossa, mutta joka vuosi saa vähän myyä niitä, kun noita kepukoita, kun niitä kertyy niin saatanasti. Tiellä minä olen tosiaan, niin venehommat on nyt aika pitkälle päivitelty. Pikku katsaus tässä vielä, niin siihen on tullut jikitaulua. Se on semmoisella ramteliinillä kiinni. Niin kuin on tämäkin rami, että ne ei nimittäin irtonut ramit. Että mukiteline on siellä. Tarvikelaakkua on siinä. Pieni tarvikelaakku ja tämähän tämä jikirasiateline, minä olen näyttänyt. Siinä on nyt 15 pakkia. Isoa pakkia meikäläiselle ja tieltä löytyy sitten, niin siellä on litiumi, niissä ei ole nyt johot kytketty, plussa ei ole kytketty, mutta litiumi ykkönen ja litiumi kakkonen löytyy sieltä. Ja niihin on tukevat kotelot rakennettu alumiinista ja näin poispäin. Tähän mulle tullaan sitten niin tähän, niin siinä nyt on esimerkkiä noista vapoista, että siinä alkaa taas tämän kaveen vapoja olla, niin mulle tekee 3D, onko se nyt 3D-tulostus nimeltä vai mikä se on, niin tekee semmoiset telineet, että minä saan tähän vapaat. 4 vappoa tuossa, mulla on kruukko aina niissä telineissä, niin se on niinku se hyvä homma, niin se vapaat sitten siihen nätisti, kun liikuttaa tuolla. Niin. Ja sitten kun nämä on siitä hyvää, kun ne pystyy aina siinä pitämään, niin ne vapaat niin paikalla, että ne ei lähde siitä, niin hyppymään. Sieltä löytyy pakisto, lisse, pari pakkia löytyy sieltä, sieltä löytyy sitten jikipiät. Rutlesi, siinä on pienet koot, eli ne on niitä mikrokokoja. Ja tuolta löytyy 8-17 rammaa. Tänne on järjestyksessä. Siitä löytyy 3 pakkia kansanjikiä. Noitahan tullut lisse, kun lisse tullut lisseillä tai jikejä, kun nehän ei suinkaan tähän lopuun, että sitten tullut lisse. Lisse tullut, että ja vielä lisse tullut, sitten jälkeen tullut lisse, että se kun on meikäläisen työ aina tätä vähän, että työ on osa sitä työtä, on sitä tuoteesittelyä, niin niitä vaan tahtoo kertyä. Tänne tiellä allahan nyt on, tuolta löytyy sitten kansan, niin siellä mulla on kuiva kassi, veden pitävä, tänne tullaan muita, no tuollakin on jikejä näköjään. Tielläkin on jikejä. Kahtokkipa kuule ihmiset. Minä sanon, että nämä jikit ei nimittäin lopu meikäläisen varustuksesta, että siinä on pussillinen, tuossakin on niinku
esittely, mitä minun pitää esitellä. Siinä nämä on kaikki, niin esittelykamaa. Tuolta löytyy kansa. Esittelykamaa. Niin tosiaan tuosta minun työstä, kun osahan on käsittänyt sillä jopa se, että tämä minun työhomma, että minä niin kuin kaloja pyytämällä elätä itseni, niin ei suinkaan näe, vaan minä olen tuotetestaaja, markkinointimies. Tuotetestaaja kautta markkinointimies, että minä markkinoin ja esittelen tuotteita videolla ja näin poispäin. Ja sitä kautta se on niin kuin se minun työ. Ja messulla on mukana ja tällä, mutta suurimmassa osassa minä olen tuolla kalassa ja testaa, että minä pysyn sanomaan suoraan jostain. Esimerkiksi tuosta Mikadon kolmeaikelaista, niin minä olen semmoisen 4000 tuntia pyörittänyt vapoissa, niin minä pystyn suoraan kertomaan siitä kelasta, että mitenkö se kestää ja näin. Ja tuota, niin semmoista se meikäläisen työ on. Ja kaikkea muuta, mitä tavarata on, että mullehan tullut tavarat, että sehän ei ole sitä, että sokkona vaan lyyvää joku ja ruvetaan sitä, enhän minä markkinoin niinku sokkona mittetä. Otetaan nyt esimerkiksi joku tuote, olipa se jiki tai kelaa tai vapaa, niin se tullut minun käsiin, saattaa tulla puolta vuotta ennen. Puolta vuotta ennen kuin se on edes markkinoilla, ennen kuin se lähtee myyntiin. Minä saatan testata jo puoli vuotta etukäteen, että minä osun sitä vapaasta kertoa, jotta näin poispäin. Ne tullut niin paljon etukäteen mulle, että semmoista se on se minun homma. Siinä on, muistakaapa, hurratta käsidesiä. Tuotahan voi hurratta vaikka mulukun miehen, jos haluaa. Mutta ei nyt hurrateta. Mutta semmoista. Että kyllä tässä touhumista riittää. Venneen teippaus on sitten kanssa, että mä mennään uusiksi tämä koko kylyki. Kalastuskanavalta löydät. Nyt jos on siellä, kun tällekin pottukorakanavalle tullut näitä kalastusalaita, nehän minä nyt hyvin vähän tien näitä kalastusalan juttuja, mutta tää hommia. Suota minä tännekin joskus tehdä. Mutta jos siellä on nyt ihmiset, jotka kalastushommaa seuraa, niin pottukora kalastaa kanava ottakee haluttu, että sinne tullut sitten reaaliajassa kaikki nämä touhut. Uudet teepit tullut tosiaan tähän. Ihan uudet tälle kaavelle tuossa teepit. Ja sitten mikä mulla on vielä, niin minä olen tilannut niin trailerin valot männö. Että siinä on piistoke on tuossa, mutta valot puuttu. Minä tuossa tilasin uudet valot tähän. Niihin on tullut reikiä ja sitten on vesipesy sissä, niin ne on ihan hapettunut. Niin piti uudet valot laittaa tilaksi. Ja. Eipä sinä muuta ole, teippasta vaille. Teippas ja trailerin valot, pikku piksa, uudet valot, niin sitten aletaan olla, tämä vene on täysin valmis vesille. Mitä muuta ei tarvi ennen tehdä. Mutta semmoista. Teikka tässä. Tämän kummasempaa. Ihmiset. Ensimmäiset reisut, kun ollaan, niin käytetään pelastuspukua sitten. Kuiva pukua, että tämä vielä voi ihan sitten käydä tuossa, kun lähden ensimmäistä kertaa vesille, niin kelluttaan tuo vielä vittu siellä. Kelluttaan siellä jääkylmässä veessä, niin katsotaan, että pitääkö se vee vai eikö se vie. Mutta ei mitään, näin kuvia tunnelmia.